Haluatteko te kirjoittaa siihen hyvää ystävänpäivää? Ne loppuu samalla. Joo, siellä mummille ja pappa ihan oikein hieno. Kertooko mummo ja pappa koskaan tarinoita? Kertoo. Mistä ne kertoo tarinoita? Sisko, mummi ja pappa. Onko se milläkään punaista? No sit mun mummo ainakin kertoo siitä, kun niin pienenä niin sen... Mitä punaista sä olet? Sen lapsi niin on tehnyt kaikkea unissaan. No kuka se sen mummon lapsi on? No mun äiti ja Mari. Aivan. Tai en mä tiedä miten. Kortti pitää muuten muistaa myös kirjoittaa sitten Piiläpä tuohon vielä jotain. Tietää keltä se kortti on. Tulipa hieno. Miten sitä noin hienosti, jos olette kirjoittaa? Ne on ollut Liisan opissa. No emme käytäisi kaikkia kirjaimia vielä läpi. Noin hienosti. No me katsotaan tuolla. Ai niin, eihän mun tarvitkaanko tehdä vaan katsotte sieltä. Kirjain. Ystävänpäivä, jos haluat kirjoittaa sen. Ja mitäs Viivin korttiin? Kirjoitettiinko sinne mummoja? Minä annan vasta ystävänpäivästä. Vai mummille ja papalle? Vai onko ne mummille ja papa? Tuossa on Viivi sulle malli. Tuossa. Papallekin kädet. Niin, papallekin käy. Mitäs se pappa niillä käsillä aina touhuaa? Kun sinä sanoit, että pappa on töissä, niin missä se pappa on töissä? Muistatko se? Ja tekikö se sinun pappa sitä teatteria? Joo. Niin, minä muistan. Ai jaa. Se tekee Onko se teatteri? Kuusamossa. Mitäs se teki? Kerropa kummin mummolle. Mitä hän tekee sinun pappa? Kukas täällä on? Sitten joskus se. Ihan. Ja sitten joskus Mitäs tähän vielä mahtuisi? joskus jotain. Minun mummi sanoi, että se olet mummin päivänpaiste. Alainen kirja. Siellä on toppaaneja. Nyt tulppaan ne. Ihanan näköisiä. Miekin ostin eilen kaupasta tulppaan. Annatteko kavereille? Joo. Tai kellekään muille sukulaisille? Annatte. Minä voin antaa minun Sitten oma serkkuun. Ja mie ruukasin aina minun tätille tehdä. Onpa hieno kortit. Mitä niitä Mun on? pitäisi vaan tietää, mutta lasta tulee ystävänpäivänä ja sitten mä tein niin monta korttia. Ai tännekö? Niin. Me kuulkaa tehdään, arvatkaas mitä, kun Saralla oli aika hyvä ajatus, että pitäisi tietää montako lasta tulee, niin voisi tehdä kaikille kortin. Niin me tehdään sitten, meidän pienetti tekee, me tehdään kaikille kavereille korut, arvotaan kuka tekee kellekin ystävänpäivän koru, niin kaikki saa jotakin postia pakettia.